No niin, nyt alkaisi olemaan kaikki jo pikkuhiljaa vissiin paikalla. Hei, tervetuloa kaikille yhteisesti meidän osaston pikkujouluihin. Kiitti, kiva kun voidaan järjesti tämmönen. skoolata. Kippis kaikille. Hei, hyvä joulu ja kiitos, että onnistua järjestetään. Tänään mennään, jengi! Elikkä mitä minun nyt piti oikein sanoa? Eli sanot jonkun vihjeen ja sitten nopeiten oikein vastannut voittaa. Jaha. No, eli tämä on harmaa ja metsässä. Kääpä! Eli kuka oli eka? Ei, kun se on 85. Älä jauha, paska! No, miten se rimmaa, että jos on vuosi 86, että kauan on aikaa pulla suussa vai? Miten? Ei se noin mene. Varmana on, mä oon aina sanonut, mä jaksan tästä joka ikinen kerta. Hei, os Ville ruutu jumis. Äijän ruutu on jumis. On jumi. Jumis. Silloin virtaa, kun jakaa sitä muillekin. Veijo on jo edellä, sä takana on mullekin. Hello. Veima! Ei saa. Veima, sä teit se! Käydään tuossa yhdistänyt sikinä usko. Sä oot kauhea! Tästä huomenna puhuta muuten niin. Tää lähtee nyt helvettiin tosta. Hei. Jääks tää päälle? Ei jäänyt.